Millaisia toiveita niin kuin Lapissa vaikuttavilla ihmisillä on EU-suuntaan? Mitkä on onko ne erilaisia kuin muualla Suomessa? No Lappi on toki erityinen alue ja kyllä voi sanoa, että koko Suomi on tietysti erityinen alue EU:ssa, jos ajatellaan sitä, että olemme maailman ainoa maa, jossa vaikkapa kaikki satamat jäätyvät talvella. Tällaista ei ole missään muualla, niin totta kai se asettaa meidät hyvin erilaiseen lähtökohtaan muiden kanssa. Jäätymisestä puheen ollen esimerkiksi Lapin ihmisillä olisi harras toive, että kun dieselajoneuvoihin lisätään tätä AdBlueta sitten vähentämään näitä typen oksidipäästöjä. Ja sehän on aine, joka jäätyy noin -11 asteessa. Ja näiden järjestelmien jäätymisestä on suunnatonta vaivaa pohjoisen ihmisille, kun meillä lämpötilaa voi laskea hyvinkin alhaiseksi. Joten jos tämän tyyppisiä arjen asioita EU osaisi paremmin huomioida, että esimerkiksi tämä AdBlue-järjestelmä ei olisi pakollinen käyttää meidän leveysasteilla, tai sitten voitaisiin käyttää jotain vaihtoehtoista pakkasta kestävää vastaavaa tuotetta, niin kun näissä arjen pienissä asioissa EU osaisi ottaa sen paikallisen näkökulman huomioon, niin olen aivan varma, että eri puolilla Eurooppaa, niin meillä Lapissakin olisi vahva tuki sitten sille, että EU on vahva ja iso niissä isoissa kysymyksissä.